Reiniko! Sinut halusinkin nähdä. Katossani on reikä ja katossani onkin reikä. En tiedäkään miksi. Katossani onkin reikä. Mitä? Anteeksi Veeti, mutta minä myin mun perheeni ja mun kaikki rakastetut banana unana tyypille, että minä voisin kuolla, koska minä vihoon elämää. Heippa! Mitä vittiä? Saisin kuolla, hyvä valinta. Tästä on odotettava selvää, koska minäkin haluan kuolla enemmän kuin Niko. Hei, kokki! Hyvästi vanha ystävä. Mutta tämä on paljon makeampaa. Voi laittaa tämän minun pyllyyn myös ja kuolla. Ota hetki siinä, minä voi kuolla sinun kanssa. Voiko minä kuolla tuhun, koska mun elämä on hirveä ja olen latea. Ota hetki siinä, minä voi kuolla sinun kanssa. Ota hetki siinä, minä voi kuolla sinun kanssa. Voiko minä kuolla tuhun, koska mun elämä on hirveä ja olen latea. Ota hetki siinä, minä voi kuolla sinun kanssa. Sensoroitu. Minun pitää maksaa, Veti, tai sinäkin kuolet. Laita se soimaan. Maksaa? Ei, en maksa. Ja et tapa mua. Et. Kyllä! Mä en halua maksaa. Älä. Ei. Miksi sulla on veitsi? Mitä sä teet? Veet. Mitä sinä teet? Mitä? Veeti on kuollut. Terveri. Veeti on kuollut. Lol. Lol. Minä voitin. Minä voitin. Sinä et voittanut, sitä kuolit. Mene tapa itseäänkin. Mitä ihmettä sä teet? Minä en kuole. Me kaikki olemme helvetissä. Ei! Joo! Ei! Olemme! Emme ole! Mä tapoit sut ennen kuin sä tapoit mut! Ja minä kuulin sen jälkeen, koska sun jutut oli vaan myrkyllisiä ja sinun ripuli maistuu hirveältä. Ja jos mietitte, että mitä kävi... Mitä kävi Pepulle? Hän kuoli myös. Anyway. Loppu.